terve. Nyt tuotiin tää Vesseli Savotalle, eli nyt on se pakoputkimodi tähän tehty. Eli vähän avarrettiin sitä pakoputkea, ohitettiin se katalysaattori siitä. Silloin tein tosiaan video siitä virityksestä ja pienet testit siinä, kiekkoja saattiin ja näin päin pois. Me jo yhden kerran kävin tämän kanssa Savotalla sen virityksen jälkeen, mutta mulla kävi semmonen pikkunen moka, me kuvasin silloin jo video ja vähän luppailin, että teillekin tulee, mutta puolista klipeistä puuttuu ääni, kun ei ollut tuo mikki kunnolla kiinni. Niin sitten tuli tätä flunssaa tähän väliin ja näin, mutta otetaan nyt uusi yritys. Jees. Mutta tää tuntuu kyllä, tää on käytännössä nyt ihan eri sahaa kuin mitä se oli silloin vakiona. Ja nyt tälle päivää tuli laitettuun tähän tää 325 ketjujaulo, tää speedcutti. Tää on 1,1 millinen. Tämä muutoskin oli nimittäin jo semmonen, että muuttui aika merkittävästi. Eli jos niinku joku ei halua pakoputkivirityksiä tähän, niin voin kyllä suositella, että kannattaa tuo 325 laittaa tuo 1,1 millinen. Uppoo muuten puuhun aika hyvin, eikä sitten hypitytä samalla tavalla mitä se 38. Eli tää männöö kyllä tosi iloiseen. Ja tosiaan niin tässä on semmonenkin, että toiset sanoo, että se 1,1 millinen hyppää helposti paikaltaan ja näin, että se olisi sitten siinä ongelma, mutta me on nyt sahattu tällä tässä joku tunti ja ei ole ollut mitään ongelmaa. Tietysti uusi ketju, niin piti sitä alkuun jonkun kerran siinä kiristää, mutta hirmu hyvin on pysynyt paikallaan. Ei mitään valittamista. Kyllä 1,3 nähden niin männöö todella paljon utjakkaammin puuhun. Sahaillaan tuossa vielä vähän ja katsotaan miten. Tuossa nyt oli tämmönen näre, ihan hyvän kokoinen, mitähän tuossa tyveltää ollut. Ei ihan ehkä 20 senttiä, mutta lähelle. Männöö hyvin tuommoisen näreeseen, se on pehmi. Tietysti tuota oksaa on karsittavana, vaan aika kivasti se naukuu kyllä niihin. Eikö nuo sen verran? Vähän teräketjuöljyä sillä sormen päälle pyyhkii kamerallinsiin. Tuolla on hirmu hyvä. Kyllä tämä on kähäkkäpeli. Tämä on hirmuinen peto. Kokoisekseen aikamoinen peto. Eli tosiaan 25-kuutioinen. Ja tuollahan niinku painoa on tankattuna terävarustuksilla. Oliko se 3,3-3,4 kiloa. Taitaa tuo Husqvarna olla lähempänä 7, se 50-kuutioinen, eli tuplat. Niin viime kerralla itse asiassa, kun me sahasin tällä ekkolla melkein koko päivästä. Me loppupäivästä otin tuo Huskin käyttöön, kun siinäkin on nyt se speedcutti 15-tuumainen 1,3, niin se on hyvä, siis se terävarustus siinä kyllä, mutta silloin huomaa sen painon. Silloin kun aikaisemmin on sahannut pelkästään tuolla Huskilla, niin ei sitä niinku ole painavana pitänyt eikä osannut sitä silleen ajatella. Mutta sitten kun on heilutellut tämmöistä kevyyttä sahaa päivän, niin silloin sen eron huomaa. Ainakin siis tämmönen vähän heikompi kaveri niin kuin meikäläinen. Niin kyllä sen huomaa ihan selkeästi. Mutta on sillä ilo tehdä, että kyllähän se meilläkin silloin, niin sehän oli periaatteessa vaan hallisahana jäi silloin vakiona, että kyllä se niin paljon jäi tuolle 353 Huskillekin vaikka. Mutta nyt tällä on kyllä ilo tehdä. Meillä kun on tämmöistä, on tää puusto nyt pitkälti,
ensiharvennusta ja pientä, mitä nytkin tehdään, tämmöistä polttopuusavottaa. Tää on todella hyvä. Siis tää on todella hyvä tähän hommaan. Ainut mikä niinku huono puoli, mitä me nyt keksin, niin on tuo tankin koko, että se on aika pieni, että kyllä sitä saa tankata. Sanoisinko nyt, että semmoisen puolet, ehkä vähän reilu puolet siitä ajasta tällä saadaan, mitä vaikka tuolla 353 tankillisella. Mutta eihän nyt sinällään, jos tässä hirmumatkoja aina edetä, kun puutakoa vetäisi kanisteri on lähellä, niin aika nopeastihan tuohon ainetta tyrkkeen. Toivottavasti nyt jonkunlaista kuvaa sais. Aikaisemmin silloin kuvasin tosiaan tänä talvena vakiona tämän sahan. Eli sieltä löytyy kyllä video, miten tää pelitti silloin. Käykää katsomassa. Sitten siitä virityksestä, kun tehtiin tuo pakoputken avaus. Onko se nyt viritys vai onko se enemmän semmoista optimointia, eli poistettiin sieltä niinku kuristukset. Sehän oli niin tukkonen semmonen ampiaispesä sinne rakennettu sinne pakoputki, että ei se ihme, jos ei oikein virtaa ja ahistaa. Eli tää muuttui tää saha aivan erilaiseksi. Joo, mutta en tosiaan nyt tämän enempää käy tässä jahkailemaan. Yritetään tänään saada vähän jotain aikaankin. Niin. Tämmöstä. Mut kiitoksia videon katselusta. Pistäkää peukkoa, jos tykkäsitte, kysymyksiä, ajatuksia kommentteihin ja laittakaa kanavaa tilauksia, jos on vielä Sisulassen kanavaa tilannut. Kanavan tilaaminen ei maksa mitään, mutta saatte sitten ilmoitukset aina kun uutta videoa tulee ja näin. Metsävideoita tulee varmasti vielä tänä talvena ja sitten maataloutta ja kaikkea kivaa tulossa. Palataanpa seuraavalla videolla. Ei kun morjes.